What was this place? Oot sä työntää sun alas? Älä saatana tee sitä. Mä näytän teille millä tää pelataan sillä ettei kuole kertaakaan. Mm. Ota tätä. Mulla on niitä lahjakortteja, mutta täytyy jossain välissä ne käyttää, niin mä aloitan. Ei rip! Kato, no niin, se oli ensimmäinen. Miksei semmonen hypäily ylöspäin? En mä tiedä, oi vittu. Mä suuren vyyden oltais. Mitä peliä? Miksei se hypäily ylöspäin sillä toisella kyllä piirissä? Mä sprinttaan ja... Oho, nyt mä en sprinttaa. No niin, onneksi mulla on kolmas budi. No niin, toka kuolema. Miksi tää? Painaa sitä, niin se ei hyppää ylöspäin. Mä tuntuu tähän perässä mars. Juokse. Hyppy. Hyppy. Mä painan toisen kerran hyppyyn, mut se ei tippu alaspäin. Kato nyt tolleen, se ei... Pidät se E-pohjas koko ajan! Tai siis W. Niin. Selvä. En mä päästä ainakaan W:stä shiftin paikkaa irti, mulla on ne koko ajan pohjassa. Toisaalta shifti ei pitää pohjas, kun se muistaa sen. Ei, se tipputtaa vieläkin. Se tipputtaa vaan. Vittu tää on paskapeli. Pyytäjä on siellä puolelle vaan. Onko tässä joku hahmojen eroa vai? Ei oo. Kaikilla on yksi hyppy ainakin. Se striftaa. Ei se striftaa hyppää ylöspäin. Paskaa. Katsotaan. Mitä se paikallaan tekee näin? Niin ei se hyppää ylöspäin. Kato vaan. Se tekee näin. Se pitää sitä. Messin sun charakteri screenis. Pidäs pohjas sitä hyppynappulaa, kun hyppäät. Ei kun siis se toisen hyppy aikana. Joo. Noni, siin se on. Noni, se on niinku jetpack. Ahaa, no, eli tää on tämmönen nyt. Sulla on näköjään, mulla ei ainakaan ole jetpackia, mulla on niinku vaan tuplaa. Mulla on jetpack, mutta se toimii, että mä painan vaan kerran, sit se lähtee ilmaan. Joo, mullakin pohjas. On viime testi, niin se oli kyllä semmonen klassi, että se hyppäs sillä toisella sillä lailla. Ei tarvinnut miettiä, että saa sinne mitä helppiä, jos tapahtuu. Peli on rikki tässä kohtaa. Valoue. Mitä? Kävikö pahasti? No ei jumala. Voi pohja sitä fucking nappulaa nyt. Ero, pahasti. Tää on paskaa nyt tämä. Tämä tässä on paskaa, kumppania. Mä meillä on joku 12 vuodet lapset käy. Nyt se Uninstall. Vittu, mun menee ero. Se on pelisyy. Se on pelin syy. Pidä pohpeli! Mulla on se pohjas. Vittu vaan kuvalla. Se on noin oikein. Sulla on vielä sellanen, että se leijuttaa sitä, kun mun ei tehny mitään muuta tälleen aluks. Ei se riitä! Riitä! Kokeile, onks siinä joku semmonen, jos sä kokeile hyppäätä tän lakon. What is this shit? Ei se niinku riitä. Guardian down. Paskat se reaktori, kun vaihtaa tuo ahmo vaakkaa. Warlock jump uses your own momentum. If you wanna go high and far, double tap the X. If you wanna go kind of straight, tap X near the height of your jump. Eli sama aina tulostaa, kun oot hypännyt. Jaa, yes. Katos vaan. Joo. Tää onkin vähän outo, kun miksi et saa niinku minkäännäköistä semmoista... No se jokaisella on oli hyvä tuon Reddit posti sillä, että I can't get you to the Warlock Jump, niin ensimmäinen posti siellä sitten. Kuva. Se tipuina lastaas vaihteeksi. Harjoitteli sitä hyppyä. It looked like the Hive were performing some kind of ritual. We should talk to Ikora. She knows all there is to know about Hive magic. Oho, mä en huomannut katsomaan. Tää on hyvä. Ei nyt huomannut, että tässä löytyy hypätä. Ei. Tunteisiin.